Marikka. Mä oon Marika Laaksonen, 22-vuotias, toisen vuoden palveluliiketoiminnan opiskelija. Mun valinta oli Lahden ammattikorkeakoulu ja palveluliiketoiminta, koska musta tuntui, että mä oon mun elämäni kanssa jotenkin jumissa mun välivuosilla, kun olin kaupassa töissä. Ja mä kaipasin vähän lisää haasteita mun elämääni muutakin kuin kaupan työntekijänä. Itse mä en ole ikinä oikein ollut koulun penkillä istuja, enkä ajatellut olevani sitä vieläkään, kunnes sitten löysin tämän tämmöisen toiminnallisemman linjan, eli tämän palveluliiketoiminnan. Ja olen ollut ehdottoman tyytyväinen mun omaan valintaani.